On tullut lehdistilaisuus, kovapalloneen tilaisuus mailla. Tiukka ja tasainen vääntö. Jaksot 2-2 ja 2-3. Jomalla voitto 0-1. Vierasjoukko ykköspaikka tänään Konsta Kettunen. Kerros kommentit ottelusta. No joo, siinä oli ainakin ekalla jaksolla varmaan näkyy, että meillä on vähän kun tästä taukoa, niin sitten tuli vähän ihmeellisiä virheitä, semmoisia helppoja virheitä. Mutta ollaan puhuttu semmoista asiasta kuin sietäminen ja vaikka tulee epäonnistuneita suorituksia ja semmoisia hölmöjä paloja, niin me ei aleta mennä sen päämisään. Että keskitytään vaan tilanne kerrallaan, niin tänään se ainakin toimii. Itsellä ainakin oli koko ajan semmoinen preesi pää ja oli kiva pelata sen kun mennään eteenpäin. 6-6 kärkisen 2000 juoksuu. Aika semmoinen kentälle meni ja olemassa jätty hehkuu läpi. No joo, mä keskityn aina vaan menemään yksi, tai seuraavaan yksi lyöntivuoro kerrallaan. Että, välillä onnistuu ja välillä ei, nyt vaan onnistuu. Kiitos. KPL ykkösparkki tänään Aapo Kinnunen. Sun kommentit pelistä. No, miksikä tiukka matse. Tiukka opesista ja sitten ei ollut meistä otteista. Voititte 315-13. Ei ihan kuitenkaan kotiutuisi tänään riittänyt se voittava. Mistä kiikasti? No joo, ja sitten Hanskasta otettiin sitten muutama juoksu, millä sitä jättiin. Siellä onko kysyttävä pelaajilta? Tässä konstantun tai ei pinnaakaan kohdalla. Tämän kauden ruukosarjassa, mitä fiiliksi siinä. No ei oikeastaan mitään. Toivottavasti tämä homma jatkuu syksyllä samalla tavalla. Sitten ehti voittaa enemmän. Kiitoksia pelaajille. Te voitte lähteä loppu hommiin sitten. Kiitti. Pelinjohtajat sitten puheenvuoro teille. Joman Mikko Vuotari saa ensin aloittaa kommentit tästä pelistä. Mulla oli ensimmäinen tunne oli, että ei oikein onnistuttu, minkä menin tuossa hykäisemäänkin. Ehkä se tuli tuosta, mistä Kettunen sanoi, että meillä tuli sellaisia virheitä, mitkä ei ehkä meidän peli. Niitä ei tarvitse tulla, mutta ne tänään tuli. Niin sitten se tunne oli sitä, mutta sitten kyllähän väliä on kyllä johdolla, niin sitten meistä oli tänään tämän pelikohtajaksi. Siinä mielessä niin myös tyytyväinen. Siinä aika paljon tunteetkin nousi pelin mittaan, oli aika tiukkoja tilanteita puolin ja toisin, niin kummalle tänään meni sun mielestä nämä tilanteet? No mä ajattelen sen niin, että kyllähän me Kouvolan kanssa pelataan täysin samoista sijaluvuista tässä sarjassa, että ihmettelen, jos noita tilanteita ei olisi pelin mahtunut, että sillä lailla ne kuuluu peliin ja sitten nyt tuli vielä semmoisia tilanteita, että ainakin minun pitää opetella sen sääntöä, että en uskalla edes tässä kommentoida. Kokeilakari Jotte Jirhaimi, tappio tiukan pelin jälkeen sun kommentin pelistä. No joo, varmaan tätä samaa, että tasasta ja muuta, mutta että sanoin ennen peliä, että kyllä semmoinen, niin kuin, jos kääntää voitoksi nämä ottelit, niin se oli se, niin kuin se johtava ajatus ja ei pystytty. Ja päästiin kuitenkin siinä ekan jaksonkin lopussa niin vielä yrittää kotiin ja oli niin kuin paikka. Että ei voi sanoa, että niin hirveästi niin kuin jäljessä siinä pelissä. Toinen jakso, niin siinä meidän pitää niin kuin tuolla sitten keskenämme analysoida, että kaksi viimeistä juoksua niin ovat asioita, mitä tälläkin viikolla ollaan terotettu ja puhuttu ja näin, niin sitten voi olla, että jos ne asiat ei mene niin kuin ne sovitaan tekemään, niin se saattaa joskus maksaa ja tänään se sitten maksoi ja hyvä kiri siihen loppuun tietysti, mutta ei riittänyt. Näin, kovasti harmittaa kyllä. No mihin asioihin voit olla kuitenkin tänään tyytyväinen? No se oli hyvä, että saatiin kakkoskärjestä tänään peli ja käyntiin äärimmäisen hyvä. Ja eihän siinä mitään, eihän me niin kuin huonosti pelattu. En voi sanoa, että se huono peli oli, mutta se, että lopputulos on 0 pistettä, niin silloin voi tyytyväinen ikään voi olla. Kiitos. Sitten lehdistön kysyttävää.
Kiitos. Kiitos. Hyvä. Kiitoksia. Hei, Tomi Kuotra ja Iiro Haimi ja turvallisten kotimatkan.